mä näin takaisin tuonne päätöksen. Ja sitten seuraavaksi puhuu Sten Söderström, ja hän jatkaa tavallaan meidän edustajana, tämän meidän nykyisen puheenjohtajan Toivo Osvikin työtä tuolla eduskunnassa. Sten, ole hyvä. Ensiksi, hyvät ystävät ja toverit, oikein paljon onnea järkkärille Palosaaren järjestötalouden omasta puolestani. Toivon, että mä pääsen vanhenemaan samaan ikään kuin täällä olevat veteraanit, että järkkäri on entistä ehompia, väkeä on yhtä paljon vähintään kuin tänään, ja että tulevaisuudessa edelleen toiminnallisuus lisääntyy. Hyvät toverit, ranskalainen kirjailija ja lehtimies, vallankumousmies Jean Jaurès sanoi aikoinaan lennokkaan aatoksen: menneisyydestä on otettava tuli eikä tuhka. Näillä sanoilla hän halusi valaista erästä tärkeintä työväenliikkeen kokemusta. On nähtävä lainalaisuudet, on nähtävä mikä on olennaista yhteiskunnan kehityksessä, on nähtävä miten työväenluokan taistelu on tuonut tuloksia menneisyydessä, miten, jotta se tänään ja huomenna ei tekisi samoja virheitä kuin se historiassa menneisyydessä eilen on tehnyt. Siksi porvarillinen julkisuus, porvarilliset tiedotusvälineet, historian kirjoitus ja historian tutkijat porvarillisella taholla saarnaavat meille väärennettyä, harhaanjohtavaa ja valheellista tietoa historiasta, menneisyydestä. Myös eräät työväenjohtajat ovat tähän väärennystyöhön menneet mukaan, joko tietämättömyyttään tai omien asemiensa säilyttämiseksi. Minkälaisia esimerkkejä löydämme menneisyydestä, jotka porvariston ja reformistien taholta on väärennetty? Ensinnäkin, että yhteiskunnassa ei esiinny luokkataistelua, että näin ollen parhaimmat tulokset kansan kannalta olisi saavutettu sopimalla porvariston ja työväenliikkeen kesken. Mikään voitto, mikään sopimus, jolla työväenluokalle olisi taattu paremmat edut, mikään valtasopimus ei ole tullut ratkaistuksi työväenluokan eduksi ilman työväestön omakohtaista joukkotaistelua. Luokat ovat olemassa. Niiden välillä esiintyy luokkataistelua, niiden välillä on sovittamattomia ristiriitoja. Tahdottiin sitä historiallisen kompromissin tekijöiden keskuudessa tai ei. Totuutta ei luokkataistelun osalta pääse pakoon. Vasemmistolaisessa työväenliikkeessä, kansandemokraattisessa ja kommunistisessa liikkeessä etenkin tämä näkemys on aina tajuttu ja hyväksytty. Siitä on osoituksena sen taistelu tällä vuosisadalla, sen taistelu oman liikkeen toimintaedellytysten parantamiseksi, mistä tämä meidän yhteinen järjestötalomme, järkkärimme, on mitä parhain osoitin. Järkkäri on suurella tuskalla, suurilla uhrauksilla ja työllä rakennettu. Se on osoitin myös siitä, että työväenliike voi onnistua tehtävässään solidaarisen ja tasa-arvoisen yhteiskunnan rakentamiseksi vain silloin, kun se seisoo omilla jaloillaan, kun se taistelee omista lähtökohdistaan. Tämän työväenliikkeen järjestöt monilta osin tukeutuvat valtion avustuksiin ja ovatkin niiden lisääntyessä rinnan
menettyneet ja vieraantuneet jäsenjoukoissa, heidän tarpeissaan. Merkkinä tästä on, mitä selvitti SAK:n jäsentutkimus. Se on paljastavuudessaan avoin kirja, mutta kaikkein ensimmäiseksi tulee siitä keskusteltaessa kysyä, miksi SAK tällaisen tutkimuksen joutuu tekemään. Vastaus on yksinkertainen. Koska johto ei tiedä, mitä jäsen haluaa. Nyt ei tietäkään ole niin, että tämän jälkeen jäsenistön kannat otettaisiin paremmin huomioon, eikä Gallup-demokratialla varsinaisia mielipiteitä voidakaan mitata. Jäsenistö huomioidaan vain siinä laajuudessa, kuin on pakko. Työväenliikkeeseen muodostunut aristokratia, johtajisto, porvareiden kanssa lounailla käyvät palkatut toimitsijat eivät muuta tapojaan tai kantojaan, ellei heitä ole pakko. Moni heistä tulisi kokonaan vaihtaa. Porvaristohan pyrkii juuri näillä integraatiotoimillaan vetämään työväenliikkeestä niin sanottu myrkkyhampaan pois, sen myrkkyhampaan, jolla me tälle kapitalismille antaisimme kuoleman puraisun. Toisella merkkinä työväen kokemukseen perustuvan historian väärentämisestä on puheet demokratiasta. Meillähän on vapaa maa ja maailman paras demokratia, sanovat porvarit. Jos emme halua vääristellä terveen järjen kokemusta ja historiaa, niin on selvää, ettei puhtaasta demokratiasta voi puhua niin kauan, kun eri luokat ovat olemassa. Voimme vain puhua luokkademokratiasta. Näin sanoi aikanaan Weilen. Niin tämän päivän porvarillinen luokkademokratia sallii työväenluokan toiminnan juuri niissä rajoissa, kun se sen vallan säilyttämiseksi on mahdollista. Lähes kaikki tiedotusvälineet ovat porvariston käsissä,